No niin, morjesta ja Ajattelin, jos alkaisi kuvaa vähän videon pätkää. Katsotaan, että mitä tästä tulee, vai tullaanko yhtään mitään. No tosiaan tässä eessä, no tehän nyt ette tietenkään näe sitä, mutta siellä olisi Pemarin kone. Meillä on tosiaan aamassa tämmönen M52 B25, jota niin alettiin ahtamaan. Mulla on tuossa E39 pojan katsoa tuossa jossakin kohtaa, että minkä näköinen tuossa projektialla. Ja tätä nyt 3 vuotta jo tehty, mutta ei oikein kerennyt kuvailemaan kasailemaan, niin ajattelin, että jos nyt kokeiltaisiin kuitenkin. Ja kaikki huolto-osat, uusjakopää, laakerit, männänrenkaat, M50 kiertokanget, sitten on korsetti, Kopperingin tuo liekkerengas kansipahvi, ahtimeksi valikoitu tuo GT3582R, sitten oli 50, olikohan se dumppia ja 44 wastegatea ja 525 bensapumppua, Hellcatin bensapumppua ja 870 suuttimet. Straight from China. Saa nähdä, että onko ne mistään kotoisin, mutta Mä ostin tuon suutin testeri Italiasta, niin päästään katsomaan, että toimiiko ne Kiinan suuttimet vai saako ne suoraan heittää menemään. Ja tosiaan pahoittelut, jos kuvanlaatu kärsii kuvan etukameralla sen takia, että mulla ei ole kuvaajaa, kun olen yksin kuvaajani, yksin sisällön tuottajani. No, eipä sillä niin väliä ole. Ja tosiaan tästähän korkkas lohkosta kierteet. Tänne tehtiin uudet kierteet. Tänne tuli nyt M12 yksipuolikkaat kierteet. Mä löysin netistä mettästämällä. Olikohan nää nyt Volvon puutteja? Mä en siis laita tänne mitään niitä korjaussarjoja sun muita, vaan meinasin, että laitetaan suoraan nämä M12 puutit, niin luulisi kestävä ahtoja sitten. Ja kaikkihan kyllä sanoo, että alulohko ei kestä, mutta minä kokeilen. Mä väitän, että tää kestää. Niin M12 puutit, nää oli musta siinä onkohan Volvosta peräisin vai mistäkään nää oli peräisin. Mahtoi olla Volvosta, jos se väärin, mutta olisiko ollut 940 peräisin nämä puutit. Ja nekin oli pienen mettästämisen takana ja no niin, ja nyt lähtee Masterkin huutamaan väntä. No niin, tämmönen korsetti tosiaan siellä on ja M50 kiertokanget, kun ei nää M52 kestä. Ja no korsetti on straight from tori. Se oli vähän, että tuolta ei oikein mennnyt mahtua, mutta ei se on vähän rällekkään näyttää eikä täältäkään, niin piti vähän rällekkään näyttää nyt sinne menee jo. Välyysmitta väliin ja sitten öljypumpun rataas on hitsattu rattaaseen eikä tähän akseliin. Eiköhän tuo kestä tuolla mitä sen tarvii kestää ja jakopää on tosiaan uusi ja vesipumppu on uusi ja no kaikki kyllä te tiedätte, huolto-osat on uutta tiivistet ja bla bla bla, niitä nyt ei tarvitse läpikäydä ja tonne laitoin tosiaan asennusrasvat laakereille. Ja sen takia nyt jätettiin nämä takimmat irti, että tähän tulee vielä loiskelevy kiinni, mutta jatketaanpa sitten, kun saa kone käännettyä ympäri, niin vilkastaan vähän sitä yläpuolta hattua, että mitä sieltä löytyy. Meillä on tuo korsetti niin paksu, niin esimerkiksi se öljypumppu, niin pitää tuosta tilipasta pikkasen pois, niin mahtuu se öljypumpun jalka tähän. Jos olisi ollut etusumpullinen tuo Pemari, niin sitten olisi ollut plug and play, mutta tässä takasumpullisessa, niin tässä ei näköjään ole. Mutta ei se mitään. Mutta ei mitään isompaa. En mä varmaan taakinmaista pulttia en todennäköisesti laita edes paikalle, kun tuskinpa tuolla nyt niin isoa merkitystä on. Siitäpä se kassaantuu. Täältähän se vielä ottaa vähän kiinni noihin takinmaisiin pultteihin, niin. Mutta kun rauta irti ja otetaan rälläkällä pikku siivu vielä.
nythän se sopii oikein iloisesti paikalle. Ei muuta kuin poltetaan kiinni. Jep, sitten mutta kun öljypumppu kiinni, se on tuo saman 23 newtonia. Tosiaan kanavan nimeä en ole vielä keksinyt syksyn tuolla aloituksessa. Tai tuossa aloituksella kyllä sanonutkaan sitä. Eiköhän sekin tässä pian vielä illan päälle joku keksiä. Ja varmaan jonkin sortin introkin väsätä. Tai en tiedä. Onko sillä niin väliä? Ja tosiaan tästä nyt olisi tarkoitus saada, jos tästä nyt se 500 heppaa ainakin saisi pihalle, niin olisin ihan tyytyväinen. Toivotaan, että saa nyt sen verran ainakin tuolla ahtimella ja nuulla suuttimella ja bensapumpulla, mutta sehän selviää. Sitten mulla on 2,5 tuuma ahtoputket ja tulee piltemä iso välijäähy ja no kylläkään nämä tuntuu, että nämä menee poikki. Ja mitäs muuta? Ilmastoinnin mä säilytän tuossa autossa, sitä mä otan pois. Ja kattoluukkuhan tuossa on ja no näytetään se jossain videolla. Katsotaan, leipastaan nyt tästä joku video. Ensimmäinen video pystyy ja ei siinä. Jatkamme siitä mihin jäimme ensi videolla. Se on moro.